Tervetuloa Kääntöpuolen pariin. Niin kuin luvattiin tuossa viime viikolla, niin tässä meidän toisessa jaksossa on vieras. Eikä kuka tahansa vieras, vaan Kansallinen Viskipuolue ry:n puheenjohtaja Juhani Kähärä. Tervetuloa. Kiitos. Todella mukava, että pääsit vieraaksi ja mennään ihan suoraan asiaan. Te olette ihan viime aikoina päätynyt mediaan ja varmaan aika moni miettii, kun kuulee teistä ihan sen niin kuin olennaisimman kysymyksen, että mikä viskipuolue oikein on? Kyllä, tämä kysymys on tullut vastaan aika monta kertaa tässä viimeisten kuukausien aikana. Eli Viskipuolue on uusi poliittinen yhdistys, joka pyrkii puolueen rekisteriin. Aivan, mutta te ette ole vielä puolueen rekisterissä. Ei, eli tällä hetkellä me keräämme kannattajakortteja, joita tarvitaan 5000, jotta sinne puolueen rekisteriin pääsisi. Aivan. Minkä takia teidän puolueessa on tämä sana viski? Viimeinen kipinä tämän oman puolueen perustamiseen syntyi siitä viime syksyn alkoholipoliittisesta kuohunnasta. Me toivomme, että ihmiset osaisivat yhdistää viskin tämmöiseen liialliseen sääntelyyn, joka on aika huonosti perusteltu, eikä se oikeasti puutu niihin ongelmiin. Esimerkiksi tämä alkoholin mainostuskielto ei oikeasti välttämättä vähennä sitä alkoholin kokonaiskulutusta, vaikka se olisi tietysti sen tarkoitus. Niin, mä suoraan sanottuna en ole itse nähnyt mitään semmoista kovinkaan esille tuotua viestintää tuolta valtamediasta, enkä kyllä muualtakaan, mikä näyttäisi tämän toteen, että siinä olisi ihan selvä korrelaatio sen alkoholin mainonnan kohteeksi joutumisella ja sitten sen kulutuksen nousemisella. Kyllä, siis tästä on toki jonkinlaista tutkimusta, mutta esimerkiksi Aalto-yliopiston professorit on tässä Suomen Kuvalehdessä kirjoittaneet muun muassa, että näiden tutkimusten mukaan alkoholimainonta ainoastaan suutaa sitä kulutusta, eikä välttämättä eikä siis vaikuta tähän kokonaiskulutukseen. Miten te sitten sanoisitte, että te pääasiallisesti erotutte muista puolueista? No tietysti tämmöisellä rempseällä meiningillä, ja tämä nyt on selkeä ero, mutta kyllä meidän edustamat poliittiset aatteet on myös aika selkeästi eroilla muista puolueista. Tuntuu vähän, että nykyiset puolueet on vähän semmoista samanlaista massaa, että se keskimäärin suomalainen eduskuntavaaleissa valittu kansanedustaja edustaa aika tarkkaan tämmöistä keskusta-vasemmistolaista sosiaalidemokratiaa, ja Suomesta puuttuu tämmöiset liberaaleja arvoja kannattavat puolueet. Niin, mä oon itse jonkun verran tutkiskellut noita valtapuolueiden puolueohjelmia, ja kyllähän siellä niin kun sen itsekin allekirjoitan, että se sana liberaali tai uusliberaali siellä välkkyy, mutta mä en ole kuitenkaan nähnyt sitä tai kokenut heidän viestinnässään sitten liberaalien arvojen ja vapausaatteen esille tuontia itsekään. Niin. Ja siis Viskipuoluehan ei ole mikään uusi liberaalipuolue, tai aina kun liitetään tämmöinen uusi etuliite, niin sehän on yleensä tämmöistä mustamaalausta, vaan Viskipuolue on vaan ihan perusliberaalipuolue. Aivan. Te kirjoitatte teidän nettisivuillanne, että te olette turhaa sääntelyä ja holhousta vastaan ja jatkatte, että olette järjen ja vapauden puolesta. Mutta mikä on pääasiallinen ja tärkein puoluetavoitteenne? No kyllä, puolueen 2 tärkeintä kulmakiveä on nimenomaan tuossa sloganissakin mainitut järki sekä vapaus. Mitä no otetaan ihan siinä järjestyksessä. Mitä teille merkitsee järki politiikassa? No järki tarkoittaa sitä, että kaikki uudet lait ja säädökset pitäisi muodostaa
tieteelliseen tietoon tai riippumattomiin selvityksiin perustuvan rationaalisen päätöksentekoprosessin kautta. Eli nykyään päätöksiä usein tehdään ideologian tai muuttutuntuman perusteella. Että otetaan esimerkiksi joku tavoite ja sitten ajetaan jotain keinoja, jotka ei välttämättä tutkittuun tietoon perustuen aja sitä tavoitetta haluttuun suuntaan. Mä otan tuohon jatkossa ihan tämän jälkeen vielä jatkokysymyksen, mutta mennään sitten, että entäs vapaus? Kyllä, eli lähtökohtaisesti valtio on ihmistä varten, eikä ihminen valtiota varten. Eli lähtökohtaisesti yksilön oikeudet ovat ensisijaisia tämmöisten yhteisöjen, kuten valtioiden oikeuksien nähden. Tuohon oikeastaan sitten jatkaen, jos nyt sitten pysytään tässä sloganissa, niin mitkä tällä hetkellä teidän mielestänne sitten ovat Suomessa yhteiskunnallisia ja poliittisia epäkohtia, jos sitten tämmöisen järkeen perustuvan lainsäädännön ja yksilönvapauden näkökulmasta? Suomessa suurin ongelma on, että työ ja yrittäminen on tehty tarpeettoman vaikeaksi. Eli tämmöistä yleistä toimeliaisuutta haittaavaa lainsäädäntöä on luotu niin paljon, että yrityksen perustamien tietyille toimialoille on vaikeaa. Lisäksi tietysti työ- ja yrittämisen verotus on Suomessa niin korkealla tasolla, että se luo tämmöisiä kannustinloukkuja, vaikka lopulta se kokonaistyömäärää pitäisi pyrkiä kannustamaan eikä suitsimaan. Mä uskon, että moni, joka tätä kuuntelee ja jos ei ole kokemusta varsinaisesti yrittämisestä tai tietyillä aloilla nimenomaan yrittämisestä ja sen vaikeudesta, niin teillä antaa esimerkkejä, että missä tämä ilmenee kaikista näkyvimmin. No mä annan ensiksi esimerkin, että siis jollain aloilla on helppo perustaa firmat. Jos sä haluat toiminimen perustaa vaikka IT-alalle, että sä koodailet vaikka web-sivuja, niin se on hyvin helppoa, tai verrattain helppoa. Mutta jos vaikka haluaisi perustaa ravintolan, niin jostain uutisesta olen lukenut, että siihen vaaditaan useiden kymmenien senttien paksuinen lupanippu, että pitää täyttää tämmöisiä erilaisia lupia ja lähetellä niitä erilaisiin paikkoihin, niin tämä tietysti haittaa uusien yritysten tulemista markkinoille ja tuo yrittäjälle turhaa painolastia. Aivan. Jos sitten ajatellaan, että näitä pitäisi lähteä sitten korjaamaan, niin jos nyt ajatellaan teidän kansallisen viskipuolueen visioima Suomi ja sen toimivuus, niin jos nyt ajatellaan sitten tämmöinen kansallisen viskipuolueen visioima Suomi ja Suomen valtio ja sen toimivuus, niin näitä tähän mennessä mainittuja epäkohtia, mitä ollaan nostettu esille, niin miten Suomea sitten pitäisi korjata? Miten Suomen pitäisi toimia? No, tämmöisiä konkreettisia askelia, mitä viskipuolue on linjannut, on kirjoitettu meidän vaaliohjelmaan. Eli täällä on esimerkiksi tämmöinen kohta, että Suomessa on siirrettävä suunnitelmataloudessa markkinatalouteen. Ja tämä on aika raflaavasti sanottu tietysti, mutta tämä käytännössä tarkoittaa meidän ohjelmassa, että elinkeinon harjoittamisen luvanvaraisuutta pitäisi vähentää merkittävästi. Että jos haluaa perustaa esimerkiksi kioskin, kaupan, ravintolan tai vaikka taksin tai apteekin, niin sen pitäisi olla pätevältä ihmiseltä ilmoitusluontoinen asia, koska esimerkiksi takseja ja apteekkien enimmäismäärää säädellään, niin tämä enimmäismääräsääntely on ehkä enemmän semmoinen suunnitelmatalouden piirre kuin tämmöisen reilun markkinatalouden piirre. Eli käytännössä virkamies päättää, että tuolla alueella on nyt riittävästi apteekkeja, niin sitten sinne ei saa perustaa uutta, vaikka olisi tämmöinen pätevä proviisorin tutkinto suoritettu. Siis siihen on ihan oikeasti rajoitteita. Siis kyllä. Ja sama pätee takseihin ja olen myös lukenut, että elintarvikekioskienkin määrää rajoitellaan tällä lailla alueellisesti. Niin tämä olisi yksi aika olennainen asia. Ja sen takia me ollaan nostettu tämä luvanvaraisuuden karsimien eli suunnitelmataloudesta markkinatalouteen
yhdeksi meidän vaaliohjelman pointeista. Onko teillä tietoa, että mihin tämä on perusteltu, tähän päädytty ratkaisumalli, että sitä säännöstellään ja rajoitetaan? No taksiyritysten ja apteekkien kohdalta se on tämmöinen aluepoliittinen toimi. Eli tässä se ajatuskulku menee jotakuinkin sillä lailla, että jos Helsingissä rajoitetaan taksien määrää, niin sitten osa taksikuskeista valuu maaseudulle. Tämä on yhtä järkevää kuin jos vaikka ohjelmistoyrittäjien määrää rajoitettaisiin sillä lailla, että osa koodaajista muuttaisi maaseudulle. Tämä on meidän mielestä aika järjetöntä. Mielenkiintoista. Kun tosiaan mainitsitte tämän teidän vaaliohjelmanne, niin se varmaan löytyy teidän kotisivulta. Voisin sen tässä vaiheessa mainita, tai voitte itse mainita sen. Kyllä, eli Viskipuolueen kotisivut löytyvät webistä www.viskipuolue.fi. Siihen voi sieltä tarkistaa. Kirjoitatte siellä myös, että kaiken yhteiskunnallisen päätöksenteon tulee noudattaa rationaalisuuden ja avoimuuden periaatteita. Järkevässä päätöksenteossa yhteiskunnallisia tavoitteita lähestytään rationaalisen päättelyn kautta hyödyntämällä tieteellistä tietoa tai riippumattomia selvityksiä. Tätä sivusitte tuossa aikaisemmin jo alussa. Miten järkiperusteisen päätöksenteon periaatteen mukainen toiminta sitten eroaa nykypäivän päätöksenteosta? Kuten taisin sanoa tuossa aikaisemmin jo, että nykyään monia asioita perustellaan ideologisin perustein. Oma esimerkkini, mitä olen käyttänyt tässä, on kuntauudistus. Eli siinä valtapuolueet halusivat yhdistää kuntia, mutta eivät kuitenkaan lopulta tehneet minkäänlaisia laskelmia, että mistä ne säästöt sitten oikein tulevat. Eli kuntauudistuksessa oletettiin, että niitä säästöjä, jos yhtäkkiä tulee, jos tehdään suurempia kuntia. Niin, mun täytyy myöntää ihan rehellisesti, että nämä kuntauudistukset, niistä on puhuttu paljon, mutta mä en ole itse rehellisesti vaivautunut ottamaan selvää siitä, että mä en yritä esittää asiantuntijaa siinä, mutta mä oon lukenut ja kuullut sen verran kuitenkin, että siellä on karsittu semmoisia peruspalveluita ja siirretty kauemmas tai keskitetty kuntien keskukseen, jos sitten kuntia on laajennettu, niin sitten siellä laita-alueilla asuvat on siitä sitten tietenkin, tai heille se on koitunut hieman haitallisemmaksi kuin sitten siellä kuntien keskuksessa asuvilla. Se on suurin piirtein mun käsitys toistaiseksi siitä. Näinkin voi käydä, mutta ainahan niitä säästöjä ei kuntaliitoksissakaan synny. Ja Suomessahan on sellainen hauska sääntö, että kuntien työntekijöillä on 5 vuoden irtisanomissuoja kuntaliitoksen alusta. Ja sitten jos tulee useita peräkkäisiä kuntaliitoksia, niin sitten se irtisanomisaika alkaa aina alusta. Eli Suomessa on ihmisiä, joilla on 12 vuoden irtisanomisaika. Ja eihän tällaisia etuuksia oikein voi antaa tämmöisille tietyille eturyhmille, eli kunnan työntekijöille. Ja sitten tästä irtisanomissuojasta johtuu, että lopulta ei välttämättä saadakaan minkäänlaisia säästöjä aikaan, koska ihmisiä ei voida asettaa uusiin tehtäviin tai irtisanoa. Voisin vielä tähän kyseistä hieman tuommoisen rankemman kysymyksen ennen kuin voisin ehkä katsoa vähän teidän tämän hetken julkisuutta. Mutta millä tavoin teidän mielestänne julkista päätäntää voitaisiin sitten saattaa avoimuuden periaatteen mukaiseksi käytännössä, ja mitä tämä sitten käytännössä tarkoittaa demokratian kannalta, kun mainitsitte tämän avoimuuden periaatteen teidän vaaliohjelmassa myös? Tämmöiseen järkiperusteiseen päätöksentekoon voitaisiin päästä, jos kansa valitsisi ehdokkaat, jotka kannattaa tämmöistä järkiperusta päätöksentekoa. Mutta toinen vaihtoehto on vaan, että tätä opetetaan uusille kansanedustajille tai esimerkiksi päätöksentekoteoriaa tai sitten tämmöistä tieteellisen tekstin tai tämmöisen selvitystekstin lukemista pitäisi myös opettaa, jos ei se muuten mene perille. Mutta lisäksi tätä avoimuutta pitäisi lisätä siten,
että kaikki dokumentit ja kaikki tutkimukset, joita käytetään näissä päätöksenteon pohjalla, niiden pitää olla tietysti julkisia jo päätöksentekoprosessin aikana, että näihin voidaan sitten puuttua jo ennen kuin se päätös tulee äänestykseen. Niin kuin esimerkiksi jonkinlainen tulevaisuusselvitys, mitä tässä nyt tulee ensimmäisenä mieleen viime vuosilta. Tämä Pekka Himaselta tilattu tulevaisuusselvitys, mikä käytännössä aiheutti jonkin verran kohua siitä, että se oli kuitenkin pääministerin tuttava vähintään, jolta se oli tilattu, ja siinä ehkä koettiin hieman sitä, että olisiko se hanke pitänyt kilpailuttaa. Joo, no siinä Himas-tapauksessa tietysti nämä sidonnaisuudet pitäisi tuoda selkeästi paremmin ilmi, mutta kyllä tämä tulevaisuusselvitys mielestäni menee enemmän kategoriaan turha konsulttityö, koska eihän siitä lopulta mitään hyviä ideoita tullut. Että esimerkiksi kokoomuksen kansanedustaja Lasse Männistö sanoi, että se tutkimus on varmasti sen arvoinen, jos sieltä pääministeri saisi edes yhden hyvän idean, mutta kun sitä läpikävin, niin eihän sieltä juuri mitään uutta tullut esiin. Eli se tulevaisuusselvitys oli siis oman näkökulmani kannalta turhaa konsulttityötä ja veronmaksajien rahan tuhlausta. Aivan. Itseäni huvitti se, kun katsoin se oli Ylen dokumenttiaiheesta, tai ei dokumentti, se on ehkä liian vahva sana, se oli jonkinlainen osa jotain ajankohtaisohjelmaa. Katsoin sen YouTubessa ja siinä mainittiin tuon Kataisen toimesta, että sitä oli käyty eduskunnan kotisivulta katsomassa. Oliko se nyt sitten joku 1000 tai 2000 kertaa yhteensä, siis avattu, klikattu. Mietin vaan, että jos normaalisti jokin esimerkiksi YouTube-pätkä katsotaan 1000 kertaa, niin sitä nyt ei kovin suosituksi vielä voida mielestäni kokea, mutta ehkä siinä sitten näkökulma oli jotenkin eri, kun kyseessä oli tämmöinen tutkimusteksti. Mä en tiedä, mikä niissä suosituksi tulemisen raja, että onko se sitten 500 vai 1000, että sitten on jo stara. Niin, en kyllä tiedä, mutta en kyllä suosittele sen lukemista, vaikka itse sen jotakuinkin vaivaudut lukemaan. Okei. Te olette saanut viime aikoina julkisuutta, että mediassa ollaan jo huomattu teidän olemassaolo, ja saitte ihan tässä viime aikoinakin julkisuutta nyt viime viikonloppuna, kun jaitte viskiä Kaisaniemen puistossa. Kyllä, eli siis pienillä yhdistyksillä, erityisesti poliittisilla yhdistyksillä, on vähän vaikea päästä mediaan, joten me päätettiin toteuttaa tämmöinen pyrkimys mediaan tai mediatempaus, että me jaettiin ilmaista viskiä, ja kyllähän sinne se Ilta-Sanomien toimittaja tuli. Siitä saatiin muutamia tuhansia ainakin ihmisiä uusia, jotka kuulivat viskipuolueesta ensimmäistä kertaa. Mun täytyy myöntää, että siis mä olen törmännyt teihin jo aika alusta alkaen. Oliko se sitten jostakin, olikohan se Uusi Suomi vai kuka teistä uutisoi? Te ehkä itse tiedätte paremmin, jos olette seuranneet, että ketkä teistä ovat uutisoineet ja mihin sävyyn. Mutta olen niin kuin yllättynyt siitä, että teidän konseptinne kuitenkin on aika mielenkiintoinen ja tämä nimi varmasti herättää ajatuksia, että olisin melkein odottanut, että julkisuudessa olisi näkynyt jotain enemmän, mutta miten koette itse, että onko saamanne julkisuus ollut odotettua tai ei odotusten mukaista? No, lievästi ehkä alle odotusten on tähän asti tullut julkisuutta, että me tietysti odotimme, että joku virallinen taho älähtää tästä viskipuolueen nimestä, tai sitten vastaavasti iltapäivälehdet kiinnostuisivat tästä meidän toiminnasta vähän aikaisemmin, mutta ilmeisesti tämä on tämmöinen vähän pitkällisempi prosessi. Aivan. Siellä puistossa kun olitte, niin minkälaista palautetta te saitte, ja tulivatko ihmiset sinne ihan vaan
viskin vuoksi vai oliko heillä jotain asiaakin? Siis voi sanoa, että puolet tulivat kirjoittamaan kannattajakortin sen takia, kun me oltiin mainostettu tätä tapahtumaa Facebookissa ja puolet oli ohikulkijoita. Mutta kyllä siellä kaikenlaista palautetta tuli ja kysyttiin muun muassa, että onko tämä toiminta nyt laillista ja mitä te sitten oikeasti ajatte. Ja kyllähän me näihin kysymyksiin pyrittiin vastaamaan. Oliko se teidän toiminta laillista? No kyllä se oli, että siinä poliisiauto kävi siellä puistossa ja odottelikin siinä 10 minuuttia ja kuulemma siellä käytiin puhelinneuvotteluja, mutta sitten lopulta poliisit ajoivat ohi. Että me oltiin ilmoitettu kyllä tästä poliisille etukäteen ja me oltiin varmistettu, että tämä oli laillista. Aivan, eli viskiä saa jakaa ilmaiseksi julkisella paikalla. Siitä ihan erikseen ilmoittaen. Ei sitä välttämättä edes tarvi ilmoittaa, vaan me pelättiin, että tulee semmoinen kunnon vähän ryntäys ja silloin tarvii tehdä poliisille yleisötilaisuudesta ilmoitus. Mutta meidän tapauksessa, kun siinä kävi vaan 200-300 tyyppiä ehkä, niin siitä ei tarvitse tehdä edes sitä ilmoitusta. Aivan, okei. Eikä ollut sitten mitään tämmöisiä liian janoisia tyyppejä siellä. Tuli semmoinenkin mieleen, että ette saanut sieltä niin kuin olla häätämässä ihmisiä pois. Ei ollut minkäänlaisia järjestyshäiriöitä. Meillä oli siellä kyllä järjestyksen valojakin. No niin, okei. Jos mennään takaisin tuohon teidän puolueen ideologiaan ja ohjelmaan, niin mitä te kommentoisitte siihen, jos joku lähtisi teitä luokittelemaan libertaariseksi puolueeksi tai talousdemokraattiseksi puolueeksi? No, tällaiset nimitykset ei kyllä kuvaa puoluetta kovin hyvin. Tai libertaarinen puoluehan olisi sellainen, joka haluaa minimoida valtion roolin ja yksityistää kaiken. Mutta meille ei ole niin väliä, että tuotetaanko jokin palvelu julkisesti vai yksityisesti, kunhan se tehdään jollain lailla järkevästi. Että joskus julkisetkin järjestelmät ovat ihan kilpailukykyisiä. Esimerkiksi jotkut julkiset terveydenhuoltojärjestelmät ovat parempia kuin jotkut yksityiset terveydenhuoltojärjestelmät. Eli sillä meille se ei ole tämän sydämen kysymys, että tuotetaanko jokin palvelu julkisesti vai yksityisesti, vaan tärkeintä on tuottaa se parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta nämä järki- ja vapausteemat sinänsä ehkä johdattelis meitä enemmän tuonne klassisen liberalismin piiriin. Eli klassisille liberaaleille on tärkeää järki ja markkinatalous, eli yksilön välien yhdenvertaisuus ja tällaiset asiat. Mutta toisaalta meissä on myös sosiaaliliberaaleja puolia, että viskipuolueen enemmistön mielestä kaikilla pitäisi olla pääsy koulutukseen ja terveydenhuoltoon, vaikka emme tietysti ota kantaa, että onko se nyt järkevintä tuottaa yksityisesti vai julkisesti, mutta kaikilla pitäisi joka tapauksessa olla pääsy näihin tärkeisiin palveluihin. Ihan mistä tahansa huolimatta. Koette, että se on ihan itseisarvo yhteiskunnassa? No kyllä me koemme, että tämmöinen mahdollisuuksien tasa-arvo on tärkeää, että jotkut syntyvät heikoimmin eväin ja jollain on köyhät vanhemmat, niin tällaisten seikkojen ei pitäisi vaikuttaa lopulta siihen ihmisen mahdollisuuksiin kehittää itseään. On tärkeää, että palkitaan ihmisiä lähtökohtaisesti heidän omista ansioistaan, eikä esimerkiksi siitä, että vanhemmilla on korkeat tulot. Niin. Mainitsin tuossa kysymyksessä tuon talousdemokraattisen termin vielä, ja mä kuulin itse varmaan talousdemokratiasta. Mä en ole varma, onko kyseessä mikään klassinen taloustieteellinen termi, mutta se oli joku suomalainen, mun olisi pitänyt tietenkin ottaa hieman enemmän selvä, mutta joku suomalainen henkilö siinä oli haastattelussa. Tämä kaveri oli myöskin tuolla Radio Rockin korporaatiossa aikanaan haastattelussa, ja sillä oli aika villejä ideoita tästä talousdemokratiasta ja siitä, että kuinka
kuinka pankit ovat pilanneet kaiken ja kun niin kuin kaikki raha perustuu velalle ja siihen, että tämmöinen niin kuin, että tämä aika klassinen on vähän liian vahva, mutta semmoinen olettamus, että jos kaikki raha perustuu velalle, niin, ja jos velka on aina enemmän kuin rahaa, niin miten me voidaan koskaan maksaa velat pois? Ja tämmöistä se, niin kuin se nosti koko ajan sitä esille, että kun Suomenkin valtio lainaa vaan yksityisiltä pankeilta ja me ollaan velkaa pankeille ja sitä se ajo koko ajan eteenpäin, niin ei hänellä siihen mitään varsinaisia ratkaisuja ollut, mutta että mikä teidän suhtautuminen on tähän ehkä tämänhetkisen Suomen velanottoon ja tämmöiseen, että onko talousdemokratia käsitteenä teidän mielestä järkevä tai onko se edes validi? No, tästä emme ole puolueen kanssa jutellut, mutta sen verran mitä olen itse asiaan perehtynyt, niin talousdemokratia tai sitä ajavat tahot vaikuttavat enemmän tämmöiseltä hörhöilyltä kuin varteenotettavalta kritiikillä, että niissä usein vähän ymmärretään väärin se velan ja koron merkitys. Niin. Mikä on sitten viskipuolueen ratkaisu nykyisellään ongelmalliseksi todetuksi järjestelmäksi tai sen korvaajaksi? Rehellinen ja reilu markkinatalous on vastaus aika moneen kysymykseen. Eli esimerkiksi pankkeja säädellään liikaa, eli pankin perustaminen on vaikeaa ja sitten siihen liittyy niin raskaita raportointivelvollisuuksia, että pienet pankit ei pysy pystyssä. Eli tässä oli juuri viime aikoina Björn Wahlroos mainitsi, taisi olla Talouselämä-lehdessä, että tämmöinen raskas pankkisäätely lihottaa ainoastaan hänen kaltaisia vanhoja pankkiireja, koska tämmöinen raskas pankkisäätely estää uusien pelaajien tulemisen tämmöinen pankkikentälle. Vai niin sanoi Nalle? Kyllä. Niin, se on, mun mielestä Wahlroos on kuitenkin aika rehellinen itselleen, että hän ei ainakaan ole kovin usein mun silmistä yrittänyt esittää mitään muuta kuin sitä, mitä hän on, ja sen, mitä hän on, niin hän tuntuu tekevän aika hyvin. Kyllä, siis Björn Wahlrooshan on varmaan Suomen valtion tuottelijain ihminen, että se on tuottanut suomalaisille massiivisen määrän rahaa, ja Wahlroos on erittäin hyvä siinä asiassa, mitä hän parhaiten osaa, eli rahan tekemisessä. Ja yleensä kun Björn Wahlroos jotain sanoo, niin se on totta, vaikkakin joskus siitä voi paistaa läpi semmoinen porvarillisuus, että vähän ajatellaan maailmaa sieltä hyväosaisen näkökulmasta, mutta yleensä Wahlroos on silti oikeassa. Mä justiin tänään luin semmoisesta aiheesta tuolla reddit.comin keskustelufoorumeilla, että mitkä on semmoisia asioita, mitkä on totta, mutta niitä on vaikea jotenkin hyväksyä tai kuunnella. Niin siellä joku sanoi sen aika fiksusti, että mikä tahansa fakta, joka tulee semmoisen ihmisen suusta, mistä sä et muuten tykkää. Joo. Se oli mun mielestä aika hyvin sanottu, koska sanotaan, että otetaan nyt kuka tahansa ihminen Suomesta, joka on melkein kaikessa eri mieltä Björnin kanssa. Kaikessa sen, mitä hän edustaa ja minkä näköinen hän on ja se, että hän puhuu ruotsia. Lähdetään vaikka näistä. Niin, että jos antaa näiden kaikkien vaikuttaa siihen, mitä hän sanoo, että sitä ei pysty ottamaan totena ikinä, niin siinä varmasti tulee just tämmöinen tilanne, että ei voi ottaa edes niitä faktoja, mitä mainitsitte juuri niin totena, vaan nekin sitten jollain tavalla kritisoidaan. Kyllä, siis lähtökohtaisesti pitäisi tarttua väitteisiin eikä siihen itse henkilöön. Ja kyllähän Björni henkilönäkin on aika rehellinen, ja mikä sinänsä on todella arvostettava piirre. Aivan. No, kertokaa, että onko teillä ideoita, mistä ja miten verotulot aiotaan saada? Tai tulisi saada? No se voidaan ainakin kertoa, mistä niitä ei kannata verottaa. Eli meidän viskipuolueen vaaliohjelmassakin sanotaan, että Suomen korkeaa kokonaisveroastetta on kevennettävä laskemalla työn ja yrittämisen verotusta. Eli työtä ja yrittämistä ei ainakaan pitäisi verottaa. Eli verotuksen painopistettä pitäisi siirtää pois yritysten verot ja
erityisesti siis työn verotuksesta pois. Ja se pitäisi olla tilalle, niin vaihtoehtoja on esimerkiksi erilaisten haittojen tuottamien. Eli jos tuottaa vaikka ympäristöhaittoja, joista koituu kaikille haittaa, niin näitä pitäisi voida verottaa. Ja toinen hyvä vaihtoehto on maan arvon verottaminen, koska maan arvohan ei ole sen maan omistajan itse tuottamaa arvoa, vaan se maapläntti on siinä ollut, eikä se henkilö ole tehnyt mitään sen maapläntin arvon muodostumiseksi. Yrittäjät varmaan tykkää tuosta teidän ideasta, kun sitä nyt on tunnuttu, sitä on kritisoitu jo jonkin aikaa, että Suomen yritysverotusaste on aivan liian korkea ja ihmiset ovat siirtäneet jopa yrityksiään muihin maihin, että varmaan ovat ainakin harkinneet sen tekemistä juuri siksi, että se on hankalaa ja byrokraattista ja veroaste on korkea yrittäjällä. Koetteko te sen niin? Kyllä, ja se olisi, sillä on todella paljon vaikutusta, että missä vaiheessa sitä yrityksen tulosta verotetaan. Eli me kannatamme, että yhteisövero olisi 0, ja yrityksen tulosta verotetaan vasta silloin, kun sitä nostetaan yrityksestä pois. Eli esim. Virossa on tällainen malli, että jos raha jää yritykseen, niin silloin sitä ylimääräistä rahaa ei veroteta. Mutta sitten kun sitä nostetaan pois, niin sitten maksetaan vähän enemmän. Tämmöinen malli olisi meidän mielestä parempi kuin tämä nykyinen malli. Onko tällä hetkellä mitään muita puolueita, jotka ajaa tätä samaa, vai onko muut puolueet enemmän nykyisen mallin kannalla? Saattaisi se kokoomus ajaa sitä sinne yritykseen tai Viron yritysveromallin suuntaan. En ole kyllä nyt tukenut viimeisimpiä linjauksia, mutta ainakin tätä viimevuotista yhteisöveron laskua kokoomus taisi ajaa kaikkein kiivaimmin. Oletteko te kokeneet sen sitten niin, että Suomessa, vaikka tämä koetaan niin kuin yrittäjien keskuudessa varmasti sitten epäkohdaksi, niin onko kuitenkin sitten niin, että niin sanottujen tavallisten kansalaisten keskuudessa koetaan, että se on vain hyvä, kun yrityksiä verotetaan? Niin. Se oli aika ladattu kysymys, sen myönnän itse, että ei siihen tarvitse niin suoraan olla samaa mieltä tai eri mieltä, mutta että oletteko te kokeneet tai onko tästä, tiedättekö tutkimusta, että miten kansalaiset ja palkansaajat tämän asian näkevät? No siis Suomessahan on, mä lähden lähestymään tätä kysymystä vähän eri suunnasta. Eli Suomessahan on vähän tämmöinen todella monimutkainen verojärjestelmä, että jokaisesta, aina kun raha liikkuu, niin siinä välistä valtio ottaa monenlaista erilaista verotusta. Ja sitten palkansaajalle se ei välttämättä näyttäydy niin selvänä, että mitä kaikkia se yritys on joutunut jo maksamaan ennen kuin se yritys antaa palkansaajalle sitä palkkaa. Niin palkansaaja ei siis välttämättä oikein, sillä ei ole kokonaiskuvaa, jos ei ole tähän verotukseen perehtynyt, että voisi ottaa tämmöistä valistunutta kantaa, että pitäisikö yrityksiä verottaa vähemmän tai enemmän. Lopulta jos yrityksiä verotetaan vähemmän, niin yrityksillä olisi varaa palkata enemmän ihmisiä tai maksaa korkeampia palkkoja. Kun tuli tuossa sitten puheeksi palkansaajat tai versus yrittäjät tai aina tämä yritysverotus, niin ja kun olette maininneet että tästä sosiaalijärjestelmästä hieman, niin mitä mieltä te olette tällä hetkellä sosiaalietuuksista ja kannatatteko esimerkiksi semmoista niin sanottua kansalaispalkkaa eli perustuloa nykyisen sosiaalijärjestelmän korvaajaksi? Nykyinenhän sosiaaliturvajärjestelmä on huono monestakin syystä. Ensinnäkin se kohtelee yrittäjiä ja pätkätyöläisiä huonosti, koska niihin ei ole ulotettu samanlaista ansiosidonnaista työttömyysturvaa kuin mitä palkansaajilla on. Eli tämä yhdenvertaisuus on tärkeä ja se ei tällä hetkellä toteudu. Toinen tärkeä pointti on nämä kannustinloukut. Eli jos ottaa työtä vastaan, niin alkaa menettää tukiaisia liian nopeasti. Niin nämä kannustinloukut pitäisi myös purkaa.
Lisäksi nykyjärjestelmässä työntekijän asemaa merkittävästi heikennetään karenssilla. Eli jos ei ota työtä vastaan tai irtisanoutuu epämiellyttävästä työpaikasta, niin silloin ei saa myöskään työttömyyskorvauksia muutamaan kuukauteen. Niin nämä on tämmöisiä ongelmia, joita esimerkiksi perustulomalleilla yritetään ratkaista. Liittyen tähän kannustinloukkuun, niin tuli ihan muutamia juttuja mieleen. Mä en ole itse ollut koskaan työttömänä, joten mä oon huono puhumaan kokemuksen puolesta, mutta muistan joskus nuorempana niin vähän asenteenkin vuoksi niin joskus irtisanoutunut jostain tosi hölmöstä työpaikasta ja sitten sen jälkeen paniikissa mennyt minne tahansa töihin, milloin silloin pääsin. Ei ihan vaan, ettei loppunut rahat kesken. Ehkä hieman eri tilanne olisi sitten, jos olet jo korkeasti koulutettu ja koituu sitten yhteistoimintaneuvottelut kohtaloksi ja siinä jää sitten työttömäksi. Niin koetteko, että tämmöiset, että työttömyys on työttömyys kuin työttömyys, eli ei ole periaatteessa katsomista koulutukseen tai työhistoriaan, että tulisi ottaa vastaan mikä tahansa tarjottava työpaikka, vai onko tässä tapauskohtaisia eroja? No, niin kuin juuri sanoin, että emme kannata näitä karenssiaikoja, eli ei pidä ottaa mitä tahansa työtä vastaan, mutta toisaalta jos tämmöiset karenssiajat puretaan, niin sitten pitäisi myös osittain purkaa, osittain tai kokonaan tämmöinen nykymuotoinen, todella antelias ansiosidonnainen työttömyysturva. Eli nykyään hän saa lähemmäs 2 vuotta tämmöistä ansiosidonnaista turvaa, joka voi olla 2,000 euroa kuukaudessa. Eli kannatamme semmoista järjestelmää, missä ei olisi ihan näin anteliaita tukiaisia, mutta toisaalta ei myöskään tarvitsisi ottaa mitä tahansa tarjottua työtä vastaan, vaan saisi keskittyä hakemaan sellaisia työpaikkoja tai pohtimaan sellaisia yritysideoita, mikä itseään kiinnostaa. Olette nyt sitten maininneet, että muutamia asioita tässä tämän keskustelun aikana, mitä koette, tai joiden koette ehkä toimivan ei täysin optimaalilla tasolla, niin mitä tällä hetkellä Suomessa tai julkisella sektorilla, jos nyt keskitytään siihen, niin mikä siellä toimii, että mihin pitäisi olla koskematta? No, Suomessa on keskinkertaisesti toimiva terveydenhuolto- ja koulutusjärjestelmä. Eli nämä on tämmöisiä kehityskelpoisia järjestelmiä, joita ei ainakaan tarvitse suoraan romuttaa. Mutta kyllä niitäkin pitäisi, erityisesti terveydenhuoltopalveluita pitäisi merkittävästi kehittää. Ja yksi suunta voisi olla perusterveydenhuollon kilpailun lisääminen. Miten se tehdään käytännössä? No, tämä voitaisiin tehdä esimerkiksi sillä lailla, että jos on todettu ihmisellä jokin sellainen vaiva, jonka julkinen sektori maksaa, niin sitten julkinen sektori voisi myöntää tämmöisen palvelusetelin, jonka voi kiikuttaa yksityiselle palveluntuottajalle tai vaihtoehtoisesti kunnalliselle tuottajalle. Yksilö voisi kilpailuttaa nämä palvelut, ja tämä johtaa hintojen laskuun ja palvelun paranemiseen. Niin, ja kai siinä sitten tarjontakin saattaisi kasvaa. Onko tämmöistä mallia kokeiltu missään? Toi kuulosti näin äkkiseltään ainakin ihan kiinnostavalta. Kyllä erilaisia palvelusetelimalleja on, mutta ei itse ole niin perehtynyt muiden maiden malleihin, mutta näin olen ajatellut, että Suomessa se voisi hyvin toimia. Miten kun sitten uusia ja varsinkin pienempiä puolueita uhkaa usein tämä, että ei ne kuitenkaan tule valituksi tyylinen ajattelu, niin miten tämmöinen voidaan selättää, että ikään kuin semmoinen pelko, että vaikka jokin tai kuka tahansa olisi kanssanne samaa mieltä ja haluaisi antaa äänensä teille, niin mitä te sanoisitte semmoiselle harkitsevalle ja epäileväiselle äänestäjälle, joka periaatteessa haluaisi äänestää teitä, mutta ajattelee, että antaa sen sitten mieluummin jonkun semmoisen selän taakse, joka luultavasti pääsee eduskuntaan sen sijaan, että lähtisi äänestämään teitä? No, näitä vanhoja puolueita on nyt kokeiltu jo niin kauan, että nyt olisi jo aika vaihtaa vähän uudempaan ja parempaan.
että esimerkiksi tämmöinen 2 hallituskautta ollaan mietitty, että kuinka näistä talousongelmista päästään eroon, mutta mitään suuria rakenteellisia uudistuksia ei olla saatu eteenpäin. Ei tässä pitää nyt vaan rehellisesti ajatella sillä lailla, että vanhat ulos ja uudet sisään. Että nyt on aika koittaa jotain vähän erilaista lähestymistapaa. Aivan. Että rohkeutta peliin. Rohkeutta peliin. Ja te olette ilmoittaneet teidän etusivullanne tai tuolla verkkosivuillanne, että te osallistutte 2015 vuoden, eli tämän vuoden eduskuntavaaleihin, niin Piraattipuolueen listoilta. Ja tämä pitää paikkansa. Kyllä. Joo. Ja te mainitsette, että se lähinnä johtuu siitä, että te ette ole puoluerekisterissä, jotta myöskin saatte riittävästi ehdokkaita ja koette, että Piraattipuolueen poliittinen ohjelma ilmeisesti mukailee kuitenkin Viskipuolueen puolueohjelmaa niiltä osin, että te koette, että se on sitten hyvä ajatus. Kyllä. Eli siinä ne pääsääntöiset syyt oli, että siinä ei olisi hirveästi järkeä, että meillä olisi pääkaupunkiseudun vaalipiireissä vaikka 3 tai 4 ehdokasta per vaalipiiri, koska se on vaan liian vähän, että olisi edes semmoisia teoreettisia mahdollisuuksia päästä läpi. Että parempi laittaa ne meidän ehdokkaat piraattien listoille, koska niillä on niiden ohjelma on niin lähellä meitä. Aivan. Tai siis ainakaan siis meillä ei ole mitään ristiriitaisuuksia, että meillä voi olla merkittäviä painotuseroja. Aivan. Mitä te koette ja toivotte, että tällä hetkellä ihmiset tekisivät ja ajattelisivat, joka olisi puolueenne kannalta toivottavaa? No, me toivomme, että ihmiset ovat kyllästyneet tämmöiseen yhteiskuntaan, missä jokaisen asian tekemiseen tarvitaan lupa. Ja että jossa työn tekeminen ja yrittäminen on niin vaikeaa. Me toivomme, että ihmiset ovat oikeasti vastustavat tällaista ylenpalttista holhousta, eivätkä vaan raivoa siitä internetissä. Että se olisi hyvä näkyä siellä vaaliuurnilla, että jos ei pidä tästä nykyisestä politiikasta, niin kannattaisi etsiä uusia vaihtoehtoja. Onko sitten lisätiedon hankintaan paras media tämä teidän verkkosivunne? Joo, sieltä saa lisätietoja ja mulle voi laittaa myös sähköpostia, että vielä ei ole sähköpostilaatikot tukossa, että ja vastaan myös Facebookin kautta kaikkiin viesteihin. Onko teillä jotain, mitä haluatte vielä lisätä? Meillä tuossa alkaa aika käydä vähiin, mutta ihan mielellään kuulisimme, jos jotain on vielä haastattelun lopuksi. No, auttakaa Kansallinen Viskipuolue puolueen rekisteriin täyttämällä kannattajakortti. Ja auttakaa Viskipuolueen edustaja tai edustajia eduskuntavaaleissa pääsemään Arkadianmäelle, että saadaan moniäänisempää keskustelua. Juhani Kähärä, Kansallinen Viskipuolue ry:n puheenjohtaja. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Siinä Kansallinen Viskipuolue ry:n puheenjohtaja Juhani Kähärä hieman kertoi mietteistään. Onko Viskipuolue varteenotettava vaihtoehto vai kenties jonkinlainen lieveilmiö? Onko Viskipuolueella mahdollisuuksia korjata Suomessa ilmeneviä epäkohtia? Käykää mielellään kommentoimassa tuolla meidän Facebook-sivuilla. Löytyy nimellä Kääntöpuoli Facebookista tai sitten ihan vaan www.kaantopuoli.com, joka vie sinne meidän Facebook-sivuille. Seuraava varsinainen uusi jakso tulee hieman myöhemmin, eli noin 3 viikon kuluttua. Tulemme julkaisemaan tässä välissä toki muuta materiaalia, hieman lyhyempää. Mistä haluaisitte, että Kääntöpuoli seuraavaksi keskustelee? Kuka pitäisi saada vieraaksi? Laittakaa palautetta tulemaan. palaute@kaantopuoli.com tai Facebookin kautta. Kiitos kuuntelusta ja ensi kertaan. Moi!